Hei! Tervetuloa kaikille Ursan esitelmätilaisuuteen. Jatketaan impakti-teemalla, jota vähän aloiteltiin viime viikolla. Suomen maastossahan ei sellaisia isoja, näyttäviä, ilmeisiä kraattereita ole. Ne on täältä hioutuneet pois näkyvissä, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö me sellaisia muinaisia suuria kraattereita täällä olisi. Ja 12 sellainen todennettiin tässä vihdoin vuonna 2017. Ja tämä on Summasjärven alueella. Ja vähän siitä, että miten nämä etsinnät eteni ja millainen se paikka se Summanen oikein on, ja mitä me tiedetään siitä, niin siitä meille on tullut kertomaan Geologisen tutkimuskeskuksen geologi Satu Hietala. Geologian tutkimuskeskuksen. Tervetuloa. No niin, kiitoksia ja olipa oikein mukava tulla tänne puhumaan teille nyt siitä, että meillä on tosiaan tusina täynnä täällä Suomessa ja vähän tästä, miten Summanen alun perin havaittiin, miten se löydettiin, mitä tehtiin. Mutta sitten lopuksi mä haluan kertoa vähän siitä, että miten esimerkiksi teistä jokainen voi lähteä kraatterijahtiin ja teillä jokaisella on mahdollisuus löytää oma kraatteri, niin sitten siinä näytän vähän muutamia esimerkkejä, että miten tavallaan itse niitä lähden pohtimaan, jos mulle tulee havainto vaikka pyöreästä järvestä, että täällä on nyt löytynyt tämmöinen ihan pyöreä muodostuma, että se on varmasti kraatteri, niin mitä on ne asiat, mitä mä teen ja mitä on ne asiat, mitä te voitte jokainen kanssa selvittää, tehdä tämmöistä esityötä. Mutta tosiaan Suomen 12 törmäyskraatteri on varmistettu, todennettu Keski-Suomen alueelta Summanen järvestä, järven pohjalta, kuuluu Saarijärven alueeseen. Ja koko tarina alkaa tämmöisestä, tämä alkaa hyvin sähköisesti. Eli Summasjärven liittyy edelleen tämmöinen sähköinen niin sanottu salaisuus. Ja se havaittiin 2000-luvun alkuvuosina GTK:n geologi Jouko Vanne. Hän on nyt jäänyt eläkkeelle, mutta tarkkasilmäisenä huomasi meidän matalalento sähköisestä tai sähkömagneettisesta aineistosta, että nyt tuolla Keski-Suomessa yhdessä järvessä siellä on jotakin poikkeavaa. Eli siellä on poikkeava sähköjohtavuus. Ja se kiinnittää huomiota siinä mielessä erityisesti, koska Suomen järvien sähköjohtavuus on hyvin pieni. Ja tässä se oli hyvin poikkeava, eli se oli sähköjohtavuus suuri. Ja se tarkoittaa, että siellä on jotain, joka johtaa sähköä. Siellä on joku sähköä johtava kerros. Ja se näkyy tuossa kartalla tuommoisena hieman unertavana oranssinvärisenä alueena, joka on läpimitaltaan semmoinen 2,6 kilometriä. Ja se on edelleenkin se läpimitta, mitä me nyt tämän rakenteen läpimittana pidetään. Ja se poikkeaa muista alueen järvistä, eli tuollaista samanlaista poikkeamaa ei lähistön järvissä ole. Ainoastaan Keski-Suomessa Karikkoselällä on samanlainen poikkeama, samanlainen sähköjohtavuuspoikkeama. No, asia sitten kuitenkin hautautui joiksikin ajoiksi, tavallaan ehkä vähän unohtukin, mutta sitten kuitenkin alettiin tekemään kartoituksia siellä alueella, tämmöisiä ihan maaperäkartoituksia, meidän niin kuin tämmöistä normaalia kartoitustyötä. Ja no sitten se muistui mieleen, että ahaa, siellä Summasjärvessä, siellähän oli tämmöinen poikkeama, että olisiko sitä syytä nyt lähteä vähän tarkemmin tutkimaan. Ja näin sitten tapahtui, eli haluttiin selvittää se rakenne, eli siellä on joku geologisesti poikkeuksellinen rakenne, mistä se johtuu ja kuinka syvä se rakenne on. Ja tässä kartoituksen yhteydessä tehtiin sitten geofysikaalisia maastomittauksia. Otettiin veden johtavuusmittauksia tuossa yläkuvassa. Siinä kaverit tekee vedestä
johtavuusmittauksia ja sitten tuossa alakuvassa tehdään Sampo-mittauksia, joka on tämmöinen sähkömagneettinen syväluotausmittausmenetelmä. Eli saadaan sitä syvyysulottuvuutta sitten selville. Ja näiden tutkimusten perusteella pystyttiin sitten rajaamaan sitä poikkeama-aluetta, eli saatiin sille jonkinlainen syvyyskin. Lopullista syvyyttä ei koskaan saatu, että se tutkimusmenetelmä ei siihen aikaan yltänyt syvemmälle. Nykyään tutkimusmenetelmätkin on kehittyneitä, että meillä on mahdollisuus päästä jopa kilometrin syvyyteen sitten näkemään, mitä siellä meidän jalkojen alla on ja mistä syntyy sitten näitä sähköjohtavuuspoikkeavuuksia. Ja tutkimuksia tehtiin vuosina 2005 ja 2006. Ja tosiaan 200 metriä saatiin sille syvyydeksi. Ja tästä kaikesta julkaistiin raportti vuonna 2007. Ja siinä johtopäätöksenä esitettiin sitten tämän poikkeaman syyksi joko tämmöinen kallioliikkeiden aiheuttama ruhje, painauma, tai sitten meteoriitin aiheuttama. Ja sitä teoriaa meteoriitin aiheuttamaksi tuki tietysti se, että se poikkeavuus oli samantyyppinen kuin jo tunnetussa kraatterissa Karikkoselällä. Ja myös sitten järvi syvyys mallinnettiin ja siellä huomattiin tämmöinen ympyränmuotoinen keskisyvänne ja veden syvyys on jopa yli 40 metriä paikoin ja se poikkeaa myös ympäristön vesistöistä tämä syvyys ja tähän oli kiinnittänyt sitten huomiota myös Saarijärven kaupungin ympäristönsuojelusihteeri Kalle Laitinen ja hän oli ihmetellyt sitä jo aikaisemmin, että mitenkä siellä Summasessa on noin syvä kohta ja eikä vielä sekään ainoastaan, vaan se, että se poikkeaa tuon järven yleisestä muodosta. Eli se menee vähän poikittain tuon järven poikki se, ja se on sitten vähän semmoinen erikoinen. Yleensähän nämä syvänteet, jotka johtuu ruhjeista siellä järvien alla, niin ne kyllä noudattaa tätä järven yleistä muotoa, mutta tämä meni vähän poikki vasten sitä. Ja siihen oli tosiaan kiinnitetty alueella huomiota, eli ei ainoastaan niin kuin me, vaan sitten myöskin muut sillä alueella. Samaten keskisuomalainen lehti uutisoi tästä aiheesta Summasen sähköisestä salaisuudesta ja muun muassa Tapani Luotola, keskisuomalaisen pääkirjoittaja, kirjoitti tästä 2016 vuonna ja tämän jälkeen myöskin sitten keskisuomalainen teki siitä isomman jutun, missä sitten kyseltiin meidänkin tutkijalta ja yhdeltä raportin tekijältä Jouni Lersiltä, että no mikä se on nyt sitten tämä Summanen. Ja Jouni vastasi sitten tyypilliseen, että onko se kraatteri, onko se meteoriittikraatteri. Ja Jouni vastasi sitten tyypilliseen savolaiseen tyyliin, että suottaapasi olla tai olla olematta. Eli hän vastasi ihan oikein. Eli ei ensisijaisesti aina lähdetä siitä olettamuksesta, että jos tällaisia poikkeavuuksia on, että se on meteoriittikraatteri. Se ei ole se ensimmäinen vaihtoehto. Yleensä sitä vaihtoehtoa haetaan jostain muualta, mutta sitä ei myöskään voida poissulkea. Ja oikeastaan sitten tämä kiinnostus, joka myös sieltä alueelta lähti, niin vaikutti sitten meihinkin, että kyllä se nyt meitäkin vähän nävertää, että mikä se Summanen on, että mistä se jo anomalia johtuu, koska näissä aikaisemmissa tutkimuksissa ei saatu selville, että mistä se johtuu, se sähköinen anomalia. Eikä me oikeastaan tiedetä sitä vielä tänä päivänäkään. Se on asia, mikä vaatii lisätutkimuksia. Toki sen me tiedetään, että se on meteoriittikraatteri. Mutta tosiaan sitten se asia ja siitä nämä uutisoinnit ja kiinnostus siellä alueella, niin sai sitten meihinkin vähän vipinää ja tämmöistä uutta intoa. Ja alettiin sitten keskustelemaan lähinnä emeritusprofessori Lauri Pesosen kanssa. Hänhän oli mukana tässä aikaisemmassa kraatterijahdissa 90-luvulla, jolloin Suomessa löytyi 7 uutta törmäyskraatterirakennetta.
ja hänellä pitkä kokemus sitten näistä ja näiden tutkimisesta. Ja hänen kanssaan sitten alettiin puuhaamaan tämmöistä yhteistyökuviota, että nyt kyllä sitten oikeasti lähdetään sinne alueelle katsomaan, että mitä siellä on. Ja tämän raportin valmistumisestakin oikeastaan oli kulunut jo 10 vuotta. Että se oli 10 vuotta hautunut se asia siellä, melkoisen kauan aikaa. Ja tämmöinen koko on kutsuttu tutkimusryhmä. Mä oon tuohon hauskasti kirjoittanut, että Meteorite Impact, tämmöinen research-porukka. Ja siihen jäseniä sitten kutsuttiin, tai meitä oli sitten GTK:lta ja Helsingin yliopistolta ja sitten myöskin Tarton yliopistosta. Ja se, mitä ensimmäisenä päätettiin tehdä, oli se, että lähdetään sinne alueelle tutkimaan kalliopaljastumia ja lohkareikkoja. Ja täytyy edetä jäätikön virtaussuunnan mukaisesti. Meillä oli onneksi maaperägeologi myös mukana, jonka sitten asiantuntemusta on tietää tämä, että mihin se edellinen jääkausi on niitä meidän kiviä sitten liikutellut. Ja tämä oikeastaan oli semmoinen asia, se eteneminen tämän viimeisen jäätikön virtaussuunnan mukaisesti, joka olikin tässä hyvinkin tärkeä asia. Ja tuossa näkyy tuossa kartalla noita mustia alueita, ne on lohkareikkoja, joita sillä alueella oli varsin paljon, mutta toki siellä oli myöskin kalliopaljastumia, mutta tiedetään, että tämä on jo kuinka mones kraatteri tavallaan, joka löytyy ihan lohkareiden perusteella. Ja jäätikön virtaussuuntahan mitataan tämmöisiltä silokallioilta. Täällä varsinkin hyvinkin paljon on silokallioita näkyvissä, tuommoisia kauniita valaanselkiä. Ja niissä on sitten pinnalla uurteita, vähän niin kuin haravalla olisi kynsillä vedetty uurteita kallion pintaa. Ja se suunta, mihin ne uurteet kulkee, se kertoo meille sen, että tuolta se jääkausi tuli ja tuonne se meni. Ainakin tämä viimeisin jääkausi. Ja se on se suunta, mihin ne kivet on myöskin liikkuneet. Ja tämä on semmoinen lohkareetsintä, on semmoinen etsintämenetelmä, mitä voi käyttää, kun etsitään sitten joidenkin lohkareiden sitä lähtöaluetta, eli sitä kalliota. Jostainhan ne lohkareet on pois, ja sitä yritetään selvittää, että mistä ne on pois. Eli tämä on tämmöinen vanha malminetsintämenetelmä. Eli tämän avulla etsitään tänä päivänäkin malmia, korukiviä, jalokiviä voidaan etsiä, miksei myös meteoriittikraattereita. Ja tämä lohkareetsintä on siinä mielessä tärkeää, että meillähän on todella Suomen kallioperästä paljastuneena vain alle 4%. Ja kaiken sen muun peittää sitten vaihtelevan paksunen maaperä. Eli tämä Suomi-neito on vähän niin kuin verhottu semmoisella peitolla, joka vaan sitten välillä sieltä pilkistää esille. Ja siitä syystä lohkareetsintä on todella sitten avainasemassa. Ja lohkareetsintää voidaan tehdä kaikkialla, joka paikassa on lohkareita. Ja parhaimpia etsintäpaikkoja on tämmöiset esimerkiksi metsän hakkuuaukeet ja uudet tieleikkaukset tietysti, mistä näkee suoraan jo kalliotakin, mutta peltojen kiviraunioita. Ja tämmöisestä paikasta, vastaavanlaista paikasta oikeastaan Summasellakin sitten kun ne ensimmäiset merkit asteroidin törmäyksestä oli löytynyt, niin sitten tämmöiseltä alueelta löytyi suuri määrä näitä niin sanottuja pirstekartioita. Eli meillä oli tiedossa nyt se poikkeavuus, missä kohtaa se on, ja se sijoittuu tuo pyöreä poikkeama aika lähelle tuota Lamposaarta, eli Summasjärvessä on Summassaari, ja toinen saari on Lamposaari. Ja se melkein hyvin menee tuota reunaa pitkin tuo anomalian kaakkoisosa. Eli se on yksi muodostu tärkeäksi etsintäalueeksi. Ja katsottiin kartalta tuo jäätikön viimeinen virtaussuunta. Se kulkee tuossa suunnassa. Yleensähän se Suomessa on viimeisen jäätikön virtaussuunta on luode kaakkosuunnassa. Ja tämäkin hyvin pitkälle on noudattaa sitä suuntaa, niin kuin näkyy, että koko järvi on oikeastaan vähän sen suuntainen. Eli tuossa nuolen kärjessä on nyt se suunta, mihin meidän piti lähteä. Ja rajattiin sitten tämmöinen etsintäalue, että tämä on nyt se
ensimmäinen etsintäalue, että tuosta alueelta lähdetään. Ja se oli hyvin, hyvin merkittävä, koska jos me oltaisiin menty tänne tai lähdetty tuonne pohjoiseen, tännehän ihan turha mennä, kun se jäätikkö on tuolta tullut ja liikutellut niitä kiviä tähän suuntaan ja anomalia reuna kulkee tässä, niin silloin on ihan turha oikeastaan pyöriä tuolla. Jos oltaisiin kulutettu aikamme täällä, niin sitten ei kyllä olisi löytynyt mitään, että sen verran tärkeä se oli tämä rajaus tehdä sitten. Ja ensimmäinen kenttäpäivä oli semmoinen, että me jakanuttiin kahteen ryhmään. Toinen ryhmä lähti veneellä saariin ja toinen ryhmä jäi sitten maalle kiertelemään näitä lohkareikkoja ja kallioita. Ja täytyy sanoa, että se ensimmäinen venepäivä, niin se ei ollut mikään maailman paras päivä. Ja oikeastaan sen päivän lopuksi satoi vielä rakeita, oli tosi kylmä. Ja niin kuin näkee, niin aurinkokaan ei paistanut, aallokko oli hirveä, että meillä oli GTK:n alumiinivene, boosterivene, ja sen tietää, kun se köykäinen vene, kun se hakkaa sitä aaltoja pitkin, ja me mennään siinä, hypitään mukana sitten sujuvasti. Ja meillä oli sitten kaksi intialaista professoria mukana. He olivat tulleet sitten tänne Suomeen Tarton yliopiston professorin kanssa, ja olivat mukana sitten tässä ensimmäisessä kenttäkäynnissä. Ja he olivat ensimmäistä kertaa Suomessa, ensimmäistä kertaa Keski-Suomessa, Summasessa. Ja heti pistetään veneeseen ja tämmöinen keli. En tiedä, tulevatko he toista kertaa tänne enää, mutta toivottavasti tulevat. Ja pikkasen viileä oli. No, me saavutettiin kuitenkin onnellisesti tämä ensimmäinen saarikohde, eli Lamposaari. Ja ihan välittömästi siitä, kun tultiin lähemmäs rantaa, niin aloin sitten katsomaan, että tuolla nyt on tuommoisia viiruja kivessä, että eihän se nyt voi olla. Eihän se nyt kerta kaikkiaan voi näin helppoa olla. Ja tuijottelin sitä ja pistin jo kynääkin mittakaavaksi, että jos se nyt sattuisikin olemaan, niin otetaan nyt kuva siitä ja aallot vaan löi. No, mentiin sitten sinne saareen ja alettiin näitä lohkareita sitten siellä etsimään ja kääntelemään, ja monet lohkareet nostettiin ja käännettiin ja väännettiin ja tuijoteltiin niiden lohkareiden pintoja, ja niinhän siinä sitten kävi, että tämmöinen yksi pystyyn nostettu lohkare paljasti allansa sitten ihan selvät tämmöiset pirstekartiokuviot. Mä kerron sitten hetken päästä tarkemmin, mitä nämä pirstekartiot on, mutta kuitenkin tässä on jo hyvin muodostuneita pirstekartioita tuossa näkyvissä, tuommoisia viirukkeita kiven pinnassa. Ja sitten välittömästi puhelinsoitto Lauri Pesoselle, joka oli toisen oman ryhmänsä kanssa siellä maalla. Soitto hänelle, että nyt Lauri kuulee, että mulla on semmoinen tunne, että täällä on pirstekartioita ihan oikeasti. Tää on kraatteri. Ja no, Lauri vastasi mulle, että no ei se mitään, että niin taitaa heilläkin olla. Heillä on ihan samanlainen, tai heillä on hieno pirstekartio täällä pellon laidassa, että lähetä sä kuva siitä, niin mä lähetän kuva tästä meidän löydöstä. Sitten vaihdeltiin kuvia ja viestejä ja soiteltiin, ja olihan se tosi jännittävä hetki. Ja siinä tosiaan sitten Juri Plado Tarton yliopistosta tarkastelee huolellisesti kiveä, jopa työntää päänsä tuonne kiven alle tarkastelemaan, että onko se nyt joka puolelta täynnä näitä pirstekartioita. Ja kyllähän se niin oli, että tämä oli se kaikkein oikeastaan paras lohkare ja on edelleenkin, ja toivottavasti se on edelleen siellä paikan päällä. Ja tästä tuli semmoinen oikein the lohkare. Mutta tämä tapahtui samaan aikaan ja myös sitten Lauri ja Juri oli autolla matkalla. Tässä menee tie ihan vieressä ja tämä on tosiaan pellon reuna. Ja Lauri oli sitten, Juri oli kuskina ja Lauri oli katsonut sitten ikkunasta. Ja nämä peltoröykkiöt on ihan tärkeitä tämmöisiä, niistä voi tehdä hyviä lohkarehavaintoja. Ja yhtäkkiä Lauri oli huutanut Jurille, että pysäytä nyt, tuolla on jotain. Ja rynnännyt sitten katsomaan ja niin sitten löytyi tämä lohkare. Ja siitä sitten pian aikaa, niin sitten mä soitan Laurille, että nyt
täälläkin on tämmöinen lohkare. Ja näin se sitten, näin ne ensimmäiset lohkareet, ensimmäiset merkit sitten muinaisesta kosmisesta osumasta Saarijärvellä sitten alkoi konkretisoitumaan. Eli tuosta, mihin rajattiin sitten tätä etsintäaluetta, niin siihen ne myös sitten sijoittui ne ensimmäiset löydöt. Mutta siitä se kaikki vasta alkaa. Eli sitten meillä oli mökkejä siellä Summassaaren rannalla sitten, jotka oli meidän niin sanottuja tukikohtia. Ja sitten kokoonnuttiin yhteen ja sitten alkoi kiivas väittely. Taisteltiin ja, no ei nyt taisteltu hirveästi, mutta kyllä monenlaiselta kantilta mietittiin, että onko tämä nyt pirstekartti ja voiko tämä nyt olla ja onko tässä sitä, onko tässä tuota ja täyttääkö tämä kaikki kriteerit ja niitä mittailtiin ja kovasti koitettiin pohtia, että onko tämä nyt oikea pirstekartio. Eli pirstekartiothan on, niitä pidetään käytännössä ainoina luotettavina tämmöisenä paljaisilmin havaittavissa olevina todisteina törmäysrakenteesta. Niitä ei synny missään muussa geologisessa prosessissa. Ja ne syntyy, kun 2-6 gigapaskalin paine, eli shokkiaalto, kulkee kiven läpi. Shokkiaalto lähtee siitä törmäyskohdasta. Ja luonnossa näin voimakas shokkiaalto syntyy vain ja ainoastaan asteroidin tai komeetan törmäyksen seurauksena. Ja, tai sitten keinotekoisesti hyvin, hyvin voimakkaissa räjähdyksissä. Ja tämä on semmoinen asia, että tämä on ollut hyvin vaikea tutkijoille ratkaista se, että miten nämä pirstekartiot oikeasti syntyy, miten se shokkiaalto voi sitten aiheuttaa sen kuvion tuohon kiveen. No, tähän tässä säädän. Ja oikeastaan kun näitä on tehty tämmöisiä laboratoriotestejä siitä, miten se shokkiaalto käyttäytyy, niin siinä on päädytty muun muassa sellaiseen teoriaan, että siinä itse varsinaisessa, se varsinainen shokkiaalto, joka kulkee tuon kiven läpi, ihan läpikotaisesti, siinä se törmää epäjatkuvuuskohtiin, joita on kivessä, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että kivessä on rakoja, mineraalirakeita tai muuta, mihin se tavallaan niin kuin tyssää se shokkiaalto, ja siitä lähtee sitten toinen shokkiaalto siroaa. Ja shokkiaalto etenee semmoisena pallomaisena rintamana, ja sitten kun se siroaa ne shokkiaalto, toinen shokkiaalto, ne tavallaan jatkaa yhdessä matkaa tämmöisenä kartion muotoisena shokkiaaltorintamana. Ja siinä syntyy niin valtava painepiikki, että se painepiikki hajottaa sen kiven, ja siitä syntyy tämmöinen kartiomainen rikkoutumisrakenne. Ja se on nyt sitten se, mikä erottaa ja pitää erottaa sitten tämmöisistä tektoonisista rakenteista. Eli kun laatat liikkuu, kallionlohkot hiertää toisiaan, syntyy kaiken näköisiä viiruja ja kuvioita kiven pinnalle. Mutta näissä pitää olla tietyt merkit, että voidaan sitten ajatella, että nämä on tämmöisiä pirstekartioita. Mulla on tuossa näytillä sitten yksi näyte, jota voidaan sitten katsoa lopuksi. Eli näillä kartioilla, joita kivessä on, niin niillä on tietty muoto ja parhaimmillaan sanotaan, että ne muistuttaa tämmöistä hevosen häntä kuviota. Ja niillä on tietty kulma 60 tai 120 asteen kulmassa muodostuu tämmöinen viuhkamainen kartio, jossa on semmoinen kulma ja sitten niiden täytyy olla kartion muotoisia, eli ne täytyy olla tämmöisiä pyöreitä kartiomaisia. Ja se on oikeastaan se kartiomaisuus ja se, että ne viivat ei ole, ja viirut ei ole ihan suoria. Ja se on sitten se, mikä erottaa sen sitten tavallisesta tämmöistä, puhutaan harniska- ja liukupinnoista, mitä kivissä nyt ihan tavallisesti on. Ja lisäksi se, että sitä on kiven joka puolella. Eli nyt kun mä käännän tuon lohkareen, niin siellä on lisää noita pirstekartioita, lisää noita viirukkeisia pintoja joka suuntaan, eli on kiven joka pinnalla. Ja sitten tämä on myös semmoinen fraktaalinen rakenne, eli tämä jatkuu koko sen kiven läpi. Eli kun se shokkiaalto menee kiven läpi, niin näitä kartioita tulee sieltä kiven sisältä esille
aina kun sitä hajotetaan, niin sieltä tulee uusi kartio ja taas uusi kartio. Ja oikeastaan se mittakaava on ihan muutamista mikroneista useisiin metriin. Aina vaan se sama kuvio toistuu. Tuossa on Keurusselän pirstekartiokuva ja siinä kun sanoin, että muistuttaa vähän tämmöistä hevosen häntää, niin tuossa oikeastaan on niin hyvin muodostunut nuo pirstekartiot, että siinä näkee, että siinä on tuommoisia kaarevia, kartiomaisia, vähän hevosen häntää muistuttavia rakenteita ja niitä on siinä vähän toinen toisensa päällä. Eli siitä myöskin on sokkialto kulkenut läpi ja tehnyt nämä rakenteet. Ja Keurusselän pirstekartiot on erittäin hyvin muodostuneita. Myös sitten Summaselta löydettiin hyvin muodostuneita kartioita kyllä. Ja oikeastaan sitten nämä ensimmäiset havainnot ja sitten näitä yhdessä kun pohdittiin, niin tuli jo hyvin semmoinen vahva tunne, että kyllä tämä nyt varmasti sitten on meteoriittikraatteri, että nyt tämä on 12. meteoriittikraatteri Suomessa. Mutta kenttätyö jatkui. Sitten päästiin vähän aurinkoisempiinkin maisemiin. Oltiin välillä taas siellä järven keskellä, mentiin järven reunoja pitkin, käytiin kraatterin reunalla korkeimmilla paikoilla. Etittiin lisää merkkejä kallioista, lohkareista ja niitä vähitellen alkoi löytymään sitten yksittäisistä lohkareista, alkoi löytymään näitä pirstekartiopintoja. Sitten löytyi tämmöisiä vähän erikoisen näköisiä kiviä, että näkee, että tässä tämä kivi ei ole ihan tavallisella lailla rapautunut, vaan että tämmöisiä pidetään tämmöisenä rikkoutuneena kohdekallion kappaleina, että näkee, että se on kyllä kenkää saanut se kivi. Ja tuossa kuvassa on myöskin tämmöinen pirstekartiokuvio, mutta se on hyvin epäselvä. Eli jo niin kuin ihan tuommoisesta pinnasta, missä menee tuommoista viirukkeisuutta, niin ei pysty sanomaan, että onko se ihan varmasti. Et myös sitten siinä on tietty epävarmuus, että sen jälkeen niin kuin ei voi sanoa, että jokainen kivi, mikä tulee vastaan, jos siinä on vähän viiruja, niin on automaattisesti pirstekartio, vaan kyllä siinä täytyy olla sitten ne oikeat nämä merkit, sitten, mitä tuossa oli esillä. Kivilajihan on hankala siellä alueella, mutta eihän se oikeastaan missään on sen helpompi. Eli meillähän on meillä on kiteinen kallioperä, se on hyvin karkea rakeinen ja maailmalla parhaimmat pirstekartiot syntyy tämmöisiin hyvin hienorakeisiin kiviin, niin kuin esimerkiksi Saksassa Steinheimin kalkkikiveen syntyneet pirstekartiot on aivan todella kauniita. Mutta sitten mikä on se tulos sitten, kun se sokkialta kohtaa tämän meidän graniittisen kallion, se on pikkusen erinäköinen. Ja voi olla todella vaikea huomata näitä pirstekartioita sitten näistä meidän lohkareista. Siinä on isoja mineraalirakeita, myös kivet saattaa olla hyvin rapautuneita. Mutta sitten näistä kivistä otetaan näytteitä. Ja kallioperä täällä Saarijärven alueella, se on tuommoinen porfyyrinen graniitti, eli tuossa oikeastaan parhaimmillaan näyte, joka edustaa sitä koko kallioperää, sitä kiinteitä kalliota, mikä siellä on, mihin se asteroidi sitten muinoin on törmännyt. Eli tämä porfyyrinen graniitti tarkoittaa sitä, että se sisältää tuommoisia isoja maasälpähajarakeita, eli se on hyvin karkea rakeinen ja siellä on välissä sitten muut graniitin mineraalit, kiilteet, kvartsit ja muita sitten pienemmässä määrin, mutta tämä kivi ei ole kauhean helppo. Jos ajatellaan tämmöistä pirstekartion muodostumista, että on siltä vaikeimmasta päästä. Mutta tilanne on samanlainen myös Karikkoselällä, jossa myös tämä isäntä, niin sanottu isäntäkivi näille pirstekartioille on tämmöinen karkearakeinen kivi. Eli tämä porfyyrinen graniitti alueella on vallitseva piirre ja sehän ei oikeastaan sillä, että mitä kivilajia se alla oleva kallioperä on, niin sillä ei ole merkitystä sitten tämän meteoriittitörmäysteorian kannalta. Eli se tulee siihen, mihin se tulee. Oli se alla oleva kallioperä sitten mitä kivilajia hyvänsä tai ehkä sedimenttiä tai vettä. Ja tämä graniitti on iältään semmoinen vajaa 2000 miljoonaa vuotta
vanha ja oletettavastikin tietysti tämä törmäys on sitten nuorempi. Ja kaiken kaikkiaan näitä pirstekartiolohkareita löytyi alueelta semmoinen, voisi sanoa, että 30 semmoista järkevän näköistä lohkaretta, jota voidaan niin kuin suhteellisen hyvällä omalla tunnolla sanoa, että ne on tämmöisiä pirstekartioita. Ja sitten oli tietysti niitä epäselviä viirukkeisia pintoja, joissa ei ollut sitten tämmöistä kunnollista kartiomuodostumista. Tuossa vasemmassa kuvassa on yksi esimerkki. Se löytyi vähän hassusta paikasta. Se löytyi tuolta Lamposaaren kärjestä. Siellä on semmoinen kota. Ja tämä, mikä on yksi parhaita pirstekartioita, mitä me löydettiin, niin tämä oli siellä rappusena, siis rappualustana. No se nyt vietiin sitten pois sieltä. Täytyy selvittää maanomistajan kanssa nämä asiat sitten vielä, mutta ihan tuommoista kiveä voinut tuota sinne jättää, ja se on yksi parhaimpia laatua. Ja sitten lisäksi siinä on, kun nyt kivi on varmasti nostettu siitä vedestä, ihan siitä rantavedestä joskus nostettu sinne kotaan jalustaksi, ja siinä on vedessä ollessaan syntynyt tämmöinen rautamangaani saostuma pinta, eli se on tuommoinen musta pinta. Sisältä se on sitä samaa tuommoista porfyylistä graniittia, ei mitään ihmeellistä, mutta tuo musta pinta, joka siitä vedestä syntyy saostumalla, niin se tekee vielä sen, että ne kuviot korostuu ja siinä oikein hyvin tulee ne kuviot sitten esille. Mutta kaiken kaikkiaan näiden lohkareiden löytöpaikat noudatti sitä meidän ajatusta siitä jäätikön virtaussuunnasta ja niiden lohkareiden kulkeutumisesta. Ja tuossa kun tehtiin tavallaan semmoinen todennäköisyyssektori, eli se alue, miltä niitä sitten, mistä niitä löytyy, niin kaikki löytyi siltä alueelta, eikä yhtään sen alueen ulkopuolella. Eli tästä tavallaan niin kuin oikeastaan itsekin ensimmäistä kertaa mietti sitä että kuinka tosiaan niin kuin tämmöisillä hyvin yksinkertaisillakin asioilla, niin voidaan niin kuin ratkaista tavallaan, että mistä niitä kannattaa etsiä. Että jos pikkasen oltaisiin menty sivuun ja poikettu siitä jäätikön virtaussuunnasta, niin me ei oltaisi löydetty välttämättä yhtään mitään. Ei ainakaan näin paljon, mutta ehkä tietysti ne ensimmäiset lohkareet olisi löydetty kuitenkin. Ja meillä on myös yksi kalliopaljastuma siellä saaressa, josta on tehty sitten mittauksia. Ja se ei ole kovin selkeä, mutta se on ihan selvästi kuitenkin kokenut kovia se kallio, ja siitä sitten lisätutkimuksia tehdään jatkossa. Mutta nämä geofysiikan todisteet, mitkä meillä oli siinä tavallaan alkuun panevana voimana, ja sitten nämä pirstekartiot, niin ne ei enää riitä. Vaikka me tiedetään, että se on varmasti kraatteri, niin nykyään kriteerit on tiukentunut, niitä on tiukennettu, ja ne ei yksistään riitä, vaan me tarvitaan jotain muuta. Eli kun nämä on ainoita, nämä pirstekartiot, semmoisia, mitä voi paljain silmin havaita, niin ne on ne ainoat. Mutta sitten täytyy mennä mikroskooppitutkimuksiin, täytyy mennä kemiallisiin tutkimuksiin ja siitä niin poispäin. Ja mikroskooppiset tutkimukset, nämä kaikkein tärkeimmät, on se, että löytyykö sieltä sokkilamelleja. Eli sokkilamellit on mineraalirakeisiin syntyviä tämmöisiä levymäisiä rakenteita, lamelliparvia, ja yleensä ne syntyy kvartsiin. Eli kivinäytteestä tehdään semmoinen ohut kivileike, sitä tutkitaan sitten polarisaatiomikroskoopilla, ja yritetään havainnoida sieltä sitten tämmöisiä lamellirakenteita, eli ne näkyy tuommoisina viirukkeina sitten siinä mikroskoopissa. Se tarkoittaa sitä, kun näitä alkaa löytymään, että ne sokkipaineet on ollut kovia. Eli silloin, kun sokkilamelleja syntyy mineraalirakeisiin, niin silloin ne paineet on ollut semmoista 10 gigapaskaliluokkaa ja siitä ylöspäin. Eli se tarkoittaa noin 100 000 kertaa enemmän kuin tämä meidän normaali ilmanpaine. Ja jos sitä vertaa vaikka vesipatsaaseen, niin voi kuvitella, että
meillä on tässä 1000 kilometriä vettä päällä, niin kyllähän siellä alla jo musertuu. Ja ne syntyy usein tosiaan kvartsirakeisiin ja tiettyihin suuntiin. Ja ne täytyy erottaa sitten muista tämmöisistä lamellirakenteista, joita myös syntyy silloin, kun tapahtuu tektoniikkaa, eli laatat liikkuu ja kivet kokee kovia, niin nämä syntyy semmoisissa tietyissä kidesuunnissa. Ja nyt me ei voida tavallisella mikroskoopilla näitä havaita, eli vaikka meillä on kuinka hieno polarisaatiomikroskooppi, niin me ei oikeastaan sillä nähdä näitä rakenteita, koska ne lamellit menee alle näkyvän valon aallonpituuden. Puhutaan mikrometreistä ja siihen tarvitaan sitten lisälaitteita, millä nämä suunnat pystytään mittaamaan. Ja se on se suuntien mittaaminen se, mikä erottaa ne sitten tavallisista rakenteista. Ja sitten on tuohon laittanut, että no se on helppoa kuin heidän teko. Eli siinä käytetään tuommoista, puhutaan universal states mikroskooppiin lisättävää lisälaitetta, joka on noinkin hurjan näköinen kuin tuossa kuvassa on. Ja sillä pystytään nyt mittaamaan sitten tämmöisiä kidesuuntia, 4-5 suuntaa. Ja ne suunnat, kun on mitattu, niiden perusteella voidaan sitten sanoa, että onko se kokenut shokkimetamorfoosin, se mineraalirae. Ja tämä on nyt se viimeinen niitti. Eli tämä sinetöi sitten sen teorian siitä, että nyt on löytynyt muinainen asteroidin törmäysjälki. Mutta se on tosiaan tuommoinen aika hassun näköinen laite ja niitä ei oikeastaan meilläkään GTK:ssa tällä hetkellä taitaa olla yksi toimiva ja se on mun työpöydällä. Ja mä en ole uskaltanut koskeakaan siihen, koska siinä on todellakin liian monta liikkuvaa osaa meikäläiselle, mutta ehkä sitten joskus. No se oli sitten oikeastaan siinä, kun nämä shokkilamellit löytyi ja ne tutkittiin Tarton yliopistossa. Siellä sitten väitöskirjatyöntekijä Timmu Kreitsman tutki ne ja mittasi ja niitä löytyi aika paljon. Niitä mitattiin sitten useita kymmeniä. Ja useista lohkareista, että ne ei löytynyt vain yhdestä rakeesta tai yhdestä lohkareista, vaan sitten useista, niin kuin täytyykin. Ja oltiin valmiita kirjoittamaan sitten kansainvälinen julkaisu, joka lähetettiin sitten vertaisarvioituun julkaisusarjaan, Meteoritics and Planetary Science-sarjaan. Ja koska se on vertaisarvioitu kansainvälinen julkaisu, niin se sitten käytiin siellä läpi ja lopulta siinä kävi niin onnellisesti, että se hyväksyttiin ja julkaistiin 25.6. tänä kesänä ja silloin sitten uutisoitiin myös sitten Suomessa ja tällä ylevetoisesti sitä, että nyt Suomesta on löytynyt sitten 12 meteoriittikraatteri. Mutta me tiedettiin se jo silloin edellisenä kesänä. Silloin kun ne pirstekartiot löytyi ja sitten siinä alkoi tulla vihjeitä talven mittaan myös sitten näistä shokkilamelleista. Mutta täytyy sanoa, että oli tosi vaikeaa olla hiljaa vuoden. Ja piti vielä sain käydä puhumassa Suomen törmäysrakenteista. Puhuin 11 rakenteesta ja virnuilen, että kyllä näitä löytyy lisää. Enpäs kerrokaan. Ja koko ajan tiesin, että on nyt se 12, mutta en voi sitä vaan kertoa, että siinä piti yrittää säilyttää salaisuus sitten oikeastaan sekä meidän talon sisällä myöskin, että tietysti sitten ulkopuolella. Eli nyt sitten tosiaan 12 kraatteria on Suomessa ja totuushan on se, että eihän se tähän jää. Voin luvata, että niitä löytyy lisää. Ja se on hyvä, että niitä löytyy, koska jokainen löytynyt rakenne ja todistettu rakenne antaa meille lisätietoa meidän oman kallioperän kehityksestä ja samalla koko maan kehityksestä, kuoren kehityksestä. Ja tuossa nyt oikeastaan tässä karttakuvassa näkyy aika selvästi, että ne on keskittynyt vähän tuommoiselle tietylle alueelle, että nyt on Keski-Suomeen pommitettu aika lailla, että voisi sanoa, että siellä on oikeastaan 100 kilometrin säteellä, siellä on ne, riippuen vähän miten etäisyyksiä ajatellaan, mutta
mutta semmoinen 4-6 kraatteria, jotka sijoittuu jo pelkästään tuon oikeastaan keskisen Suomen alueelle. Ja se, että minkä takia Suomesta nyt tunnetaan näin monta rakennetta, niin sitä sopiikin sitten miettiä. Se on melkein oikeastaan ihan oman luentonsa paikka ja varmasti monen tutkijan ja tutkimuksen paikka olisi miettiä, että miksi meillä näin monta rakennetta löytyy. Koska tämä Summanen tavallaan herätti meidätkin sitten ymmärtämään sen, että tämän löydön myötä Suomesta tulee yksi maailman kärkimaita kraatteritiheydessä. Eli meillä on, jos voi sanoa, että meillä on niin kuin eniten kraattereita suhteessa meidän pinta-alaan. Täytyy aina muistaa, että Suomi on melko pieni maa. Ja maapallolta tunnetaan tällä hetkellä 191 tieteellisesti todistettua törmäyskraatteria, joista sitten tällä Fennoskandian kilvellä, jossa me itsekin tässä olemme ja Baltian maissa, niin 17% sijaitsee tällä alueella ja se on paljon. Ja se kraatteritiheys nousee 10-kertaisesti verrattuna esimerkiksi Kanadan kraattereihin. Kanadassahan on 10 kraattereita, mutta siellä on myöskin paljon pinta-alaa. Tämä on mielenkiintoinen asia pohtia, että mistä syystä meillä on näin monta. Ja tietysti yksi syy on se, että meillä on tämä ikivanha kiteinen kallioperä, joka on ja pysyy. Se vaan toki kyllä rapautuu. Ja siitä syystä nämä meidän kraatterit on usein hyvin tämmöisiä syvälle rapautuneita. Ja todennäköisesti myös tämä Summanen edustaa tämmöisen kraatterin pohjaa tai jopa sitä pohjaa, pohjan alinta tasoa tai olla alemmalla tasolla kuin se pohja itse. Eli nämä on hyvin kuluneita nämä kraatterit Suomessa. Ja se on se syy, miksi niitä voi olla vaikea havaita, on vaikea tunnistaa niitä tämmöisiä aukottomasti pitäviä todisteita siitä syystä, että mitä niistä enää on jäljellä. Se on se kysymys, että niitä on löytymättömiä, mutta se, että mitä niistä enää on löydettävissä, mitä jää jäljelle. Ja pirstekartiot on se esimerkki siitä, että ne on oikeastaan pirstekartiot ja tämä geofysiikka, niin ne on niitä viimeisiä merkkejä, mitä jää jäljelle, kun kaikki se muu, kaikki ne kraatterihienot reunat ja koko se kuoppa on kulunut sitten ajan hammas syö ne vuosisatojen miljoonien ajan kuluessa, niin kaikki kuluu. Ja pirstekartiot, jotka syntyy yleensä kraatterin keskuskohoma-alueella, jos on sen tyyppinen kraatteri, että siihen syntyy keskuskohoma tai sitten kraatterin pohjalla. Ja sitten geofysiikan todisteet on semmoisia, mitkä jää sittenkin vielä jäljelle, kun kaikki muu on kulunut pois, koska nämä kallioperän syvyysvaikutukset on niin syvät. Ja nyt Summasellakin ajatellaan, että ne geofysiikan mittaukset ei tavallaan tavoittanut oikein kunnollista kallioperää ja mentiin kuitenkin 200 metriin. Eli nämä on tavallaan ne semmoiset merkit, mitkä niin kuin meidän kraattereille on tyypillistä. Meillä ei välttämättä löydy semmoisia sulakiviä, paitsi Lappajärvellä ja jossain muussakin, vaan ne merkit voi olla hyvin semmoisia, sanotaan niin kuin hentoisia. Ja sitten toinen asia on tietysti se, että kun meillä on tämä ikivanha kallioperä, niin meillä ei ole tämmöisiä aktiivisia geologisia prosesseja, jotka näitä merkkejä hävittää. Eli meillä ei ole aktiivista tulivuoritoimintaa. Meidän maanjäristyksetkin on aika onnettomia. Ja meillä niin kuin pysyy ne rakenteet hyvin. Et se on myöskin se syy, miksi niitä meiltä voi löytyä ja löytyy. Ja no sitten tulevaisuus, mitä halutaan näistä tietää nyt tulevaisuudessa, niin tietysti nyt Summasen kohdalla me haluttaisiin ensisijaisesti tietää, että koska se törmäys on tapahtunut. Ja myös tietysti se, että mikä sieltä on törmännyt. Ja myös sitten se kokonaisprofiili, että kuinka syvä se on lopultakin, mikä on sen todellinen koko. Ja nyt sinne on ajateltu, että tulisi suunnata muun muassa kairausta, syväkairausta, eli mennään sinne kairaamalla syvälle kallioperään katsoa, että minkälaista kivipötköä sieltä tulee
tulee ylös, mitä siellä syvemmällä on. Saadaan ehkä selville lopultakin, että mistä se anomalia johtuu, mitä sieltä löytyy. Tehdään näitä geofysiikan mittauksia, niissä oleellisia on jatkaa näitä sähkömagneettisia mittauksia ja tehdä sitten myöskin painovoimamittausta. Ja no miksi näitä kannattaa tutkia? Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että ne antaa tietysti tietoa meille aurinkokunnan synnystä ja meidän oman maan kehityksen historiasta. Ja meilläkin se on erittäin merkittävää ollut, koska laattojen liikkeet, laattatektoniikka aikanaan miljardia vuosia sitten on saanut alkunsa siitä, että asteroidipommitus on tavallaan aktivoinut tämän meidän laattojen liikkeen. Ja tietysti halutaan tietää siitä törmänneestä kappaleesta ja se ikä, eli voidaan laskea tätä törmäystiheyttä. Ja totta kai nämä biologiset kehitystapahtumat, massatuhot, myös tulevaisuus, voiko näitä törmäyksiä ehkäistä. Ja sitten tänä päivänä valitettavasti se tilanne on useinkin se, että nämä ei riitä, nämä perustelut, että ainakaan tuonne rahahanojen päällä tai rahasäkkien päällä istuville, vaan tämä pitäisi olla jotain muuta, mitä hyötyä niistä on. Et kyllähän siitä nyt jotain hyötyä pitäisi olla, että se antaa tietoa meidän oman maapallon kehityksestä, se ei riitä vielä, niin kuin, vaan siitä pitää saada jotain todellista hyötyä. Ja sitten yksi tämmöinen aspekti siinä on tämä taloudellisuus. Eli näissä voi olla myöskin taloudellisia esiintymiä ja oikeastaan, jos meidän kraattereita ajattelee, niin pohjavesi on yksi tämmöinen. Se on taloudellinen käsite, se on hyötykäsite. Mitään muuta me ei tarvita niin paljon kuin puhdasta vettä. Ja se johtuu siitä, että se kalliopyrä on rikkonainen, niin siellä on niin sanottua kalliopohjavettä. Ja sitä voi olla hyvin paljon ja se voi olla hyvin syvällä. Ja vettä tarvitaan ja sen tietää, että se on se kaikkein tärkein luonnonvara meillä on vesi. Eli ne on pohjavesivarantoja. Siinä on yksi esimerkki tästä, miksi niitä kannattaa tutkia. Ja semmoinen myös, että mitä ei välttämättä olla tultu ajatelleeksi. Toki niitä on paljon muitakin. Mutta mä käyn nyt tuossa lyhyesti läpi vielä, mitä tuossa alussa mainitsin, että miten esimerkiksi jokainen teistä voi sitten halutessaan havainnoida näitä kraattereita. Ja jos lähdetään sieltä karttapohjalta liikkeelle, mä otin tuon paikkatietoikkunapalvelun, jossa on erilaisia geologisia karttoja, siellä on korkeusmalleja, siellä on ties kuinka monta karttaa siellä onkaan, ja se on ilmainen palvelu, ja siellä pystyy tekemään semmoisia karttatasoja, ja se, miksi mä otin sen, niin tavallaan halusin ottaa sen takia, että ei mulla ei ole mitään poppakonstia, että mä nyt näitä vaan löytelen tuossa noin, kun mulla on nämä hienot välineet ja hienot karttapalvelut, tai meillähän on kaiken maailman hyviä palveluita, vaan ihan tämmöisellä peruspalvelulla tehdään ne ihan samat asiat. Ja tämä ei ole mitään rakettitiedettä. Eli ensimmäiseksi voidaan lähteä kattoon, ja jos mulle tulee havainto, niin se tulee yleensä havainto siitä, että täällä on pyöreä järvi, tämä on kraatteri. No sitten mä alan itsekin katsomaan, mikä nyt on nopein karttapalvelu, onko se meidän oma vai onko se tämä paikkatietoikkuna vai onko se kansalaisen karttapaikka tai mikä lie, niin alan katsoa, että no missä se järvi on, että kuinka pyöreä se on. Ja se, mihin siinä ensimmäiseksi itse kiinnitän huomiota, on se, että yleensä Suomen järvien suunta noudattaa sitä viimeisen jäätikön virtaussuuntaa, eli se kulkee luoteista kaakkoon. Niin kuin näkyy, tuo Summasjärvikin kyllä hyvin noudatti sitä suuntaa. Mutta sitten siinä se kraatteri voi olla, se järvi voi olla täysin pyöreä. Että tuossa on hyviä esimerkkejä, tuo Karikkoselkä tosiaan siinä Petäjävedellä lähellä Keurusselkää ja myös sitten Summasjärveä, niin se on kyllä todella pyöreä. Sehän vastaa vähän tätä Arizonan meteoriittikraatteria, eli se on 1,2 kilometriä läpimitaltaan ja se on täydellisen pyöreä, eikä se mene ollenkaan tuon jäätikön suunnan mukaisesti. Ja tämän Karikkoselän löytymiseen johti myös paikallisten ihmisten tekemät havainnot. Ja sitten on Paasselkä tuolla Itä-Suomessa, se on myöskin hyvin tuommoinen pyöreä järviselänne, ja sitten siinä vielä lähistöllä
Itä-Suomessa on Suvasvesi pohjoinen ja Suvasvesi etelä, niin näkee, että ne on vähän tuommoisia pullistumia tuossa järven alueella. Ja nämähän on tunnettuja kraatterirakenteita. Sitten toinen asia, mihin järvissä kiinnitän huomiota, on se syvyys. Eli yleensä nämä kraatterijärvet on hyvin syviä ja ne poikkeaa siitä vesistön tai alueen yleisistä järviä kohtia. Niin yleensä sitten katon ne läpitte ja vielä sen, että missä suunnassa ne syvänteet menee. Ja niin kuin tuossa nähtiin siinä, että Summasjärvessäkin ne syvänteet, ne meni ihan toisessa suunnassa kuin mitä se järven oma suunta tavallaan on. Eli Suomen järvien keskisyvyys on noin 6 metriä. Ja sitten nämä kraatterijärvet on yleensä hyvin syviä. Ja sitten tuossa ihan kun oikeastaan eilen näitä esimerkkejä tuossa kasasin, niin katoinkin sieltä, nämä on kaikki otettu sieltä paikkatietoikkunapalvelun kautta, niin katoin, että tässä esimerkiksi voisi olla yksi esimerkki siitä, mistä lähtisin olemaan kiinnostunut. Eli siinä on tuommoinen vähän pyöreähkö järviselänne, joka ei noudata ihan tätä luodekaakkosuuntaa. Siellä on hyvin syviä kohtia. No sitten toinen minkä löysin ihan siinä vaan niin kuin selaillessa ja katsoessa noita syvyyskäyriä, niin oli sitten yksi järvi, jossa oli huomattava ja tämmöinen oikeastaan vähän niin kuin hyvin samanmuotoinen kuin Summasjärvessä tämmöinen syvänne, jossa yhtäkkiä syvyys on 70 metriä, 61 metriä ja kun katsoo sitä ympärillä olevaa järven syvyyttä, niin se on huomattava syvänne ja se kulkee myöskin tuommoisessa poikkeavassa suunnassa. Ja tämän löysin ihan sattumalta ja taitaa olla niin, että täällä paikalla on varmasti käytävä. Se alkoi nimittäin kiinnostaa niinkin paljon. Ja no sitten korkeusmallit ja tämä maanmittauslaitoksen laserkeilausaineisto, niin tämä vinovalaistu korkeusmalli löytyy myös sieltä paikkatietoikkunapalvelusta ja sieltä voi katsella sitten tämmöisiä pyöreitä maastonmuotoja. Ja tuossa yksi esimerkki tuolta Mustasaaresta, GTK teki siellä tämmöistä kartoitusta, joka perustuu tähän laserkeilausaineistoon, tutkitaan maaperämuodostumia. Ja sieltä löytyi sitten tämmöinen rakenne. Toivottavasti näkyy sinne teillekin. Ihan tuommoinen pyöreä rakenne sitten muuten tuommoisilla korkeilla paikoilla. Ja siellä alueella on kyllä käyty, mutta sieltä ei ainakaan vielä ole löytynyt mitään. Mutta raportissa mainitaan, että se saattaisi olla mahdollinen meteoriittikraatteri. No tässä on sitten ilmiselvä tapaus. Tämä on sitten siitä lähistöltä, eli tämä on Vaasan Söderfjärdenin meteoriittikraatteri, ja sehän näkyy korkokuvassa tosi hyvin. Täytyy olla ihan sokea, jos ei sitä näe, että se on hyvin tämmöinen selvä. Mutta tämmöisiä korkeusmalliaineistoja voi tarkastella, ja niistä tehdä sitten myöskin havaintoja. No sitten yksi on tämä magneettisuus. Eli siellä on myöskin tämä aeromagneettinen matalalentoaineisto, jota jokainen voi tarkastella. Koko Suomihan on tutkittu, tehty magneettiset mittaukset, että meillä on koko Suomen alueelta joko korkealento tai sitten matalalentoaineistokin hyvin pitkälle joka paikasta, niin yleensä näiden kraatterijärvien kohdalla on semmoinen poikkeama, eli siinä tavallaan tuo magneettisuus on jotenkin häiriintynyt. Ja tuossa on esimerkki Paasselän magneettisesta häiriöstä, eli se kraatteri piirtyy tuon magneettisen häiriön keskelle ja siitä tulee vähän tuommoinen pyöreämpi muoto sitten myöskin. Ja tuossa on tuommoinen, mikä on pitkään mietityttänyt harrastajia ja myöskin, ja josta usein tulee sitten havainto tästä Kalotfjärdenistä, joka on tuolla Maksamaalla rannikolla. Siihen tulee tämmöinen magneettinen anomalia, joka näkyy sitten erilaisissa aineistossa melko hyvin, eli sinne tulee tämmöisiä pyöreitä rakenteita, jotka on todella selkeitä ja hyviä. Ja se näkyy jopa tuossa korkeusmalliaineistossa, että siihen piirtyy tämmöistä ympyränmuotoista rakennetta. Mutta yleensä tästä kun tulee havainto, niin täytyy tuottaa pettymys monestikin, että siihen syy löytyy kallioperästä.
Eli tämän kaiken tavallaan sitten viimeisenä, kun on tarkastellut tätä magneettisuutta ja rakenteita, niin täytyy kurkata, mitä se kallioperä on. Ja siinä alueella nyt sattuu olemaan niin, että siellä on tämmöinen graniittinen pahku tai graniittinen intruusio, tämmöinen kivilajiyksikkö, joka aiheuttaa siihen sitten tämän, koska se eroaa ympärillä olevasta kivilajista, niin se aiheuttaa sitten tuon magneettisen tuommoiset pyöreät rakenteet. Eli tämä oikeastaan, vaikka taas kuinka herkullinen paikka ja ajattelisi, että tämä on nyt varmaan mahdollinen kraatteri, niin sitten kuitenkin se selitys tässä tapauksessa löytyy tuolta kallioperästä. Eli myös se kallioperä kannattaa katsoa, että näkyykö siellä semmoisia kivilajeja, piirtyykö ne samassa mittakaavassa ja samansuuntaisesti kuin sitten tämä varsinainen kuvio. No tuossa on myöskin yksi esimerkki Lounais-Suomesta. Siinä näkyy, että siinä on tuollainen pyöreä muoto. Siinä on pikkasen magneettisuuttakin. Ja sitten se selittyy myöskin kallioperällä. Eli siihen tulee myös tuollainen graniittinen pahku, joka selittää sen. Eli ensisijaisesti kuitenkin aina yritetään löytää se selitys, se tavallinen selitys, joka on yleensä myöskin se oikea selitys. Mutta sitten jos siihen ei mitään tämmöistä selkeätä löydy, niin sitten se voidaan lähteä jatkomiettimään. Ja se kaikkein tärkein asia oikeastaan on se, että täytyy mennä sinne maastoon. Eli nyt kun sitten mullekin tulee näitä havaintoja ja sitten mä käyn näitä läpi ja katson, että onko mitään mahdollisuutta, että se voisi sieltä tulee jotakin geofysiikkaa esille tai siinä se geologia ei selitä tätä rakennetta, niin sitten mun täytyy pyytää havainnontekijää menemään maastoon, keräämään näytteitä, etsimään pirstekartioita, koska kartoilta voidaan kyllä havainnoida. Se on ihan sama kuin puhutaan malminetsinnästä, että kyllä kartoilta voidaan havainnoida, mutta ainoastaan vaan maastosta voidaan löytää. Eli sitten täytyy jalkautua maastoon ja sitten yksi on tämä tosiaan lohkareetsintä, mikä on sitten semmoinen asia, mihin nyt sitten itse tämän jälkeen niin kuin on jotenkin herännyt siihen ajatukseen. Ja meillä sitten toinen tämmöiseen tähän lohkareetsintään ja maastotyöhön liittyvä kohde löytyi tuolta Ruotsista. Eli me löydettiin Ruotsista vahingossa impaktiittilohkare, eli tämmöinen törmäyssulalohkare. Ja se sattui sillä lailla, että meillä kesätyöntekijä Tapio Soukka oli GTK:lla kesätyöntekijänä komennuksella tuolla Ruotsin puolella ja hän oli siellä sitten vierailemassa paikallisella soramontulla ja tuli sitten meille takaisin töihin ja hän näytti mulle niitä löytämiä kiviä ja sitten mä sanoin, että miksi sä oot mulle kärnäittiä tuonut, että mä ihan selvästi tämä Lappajärveltä tämä kivi, että siellähän tätä törmäyssulaa. Ei, kyllä se on sieltä Ruotsin puolelta ja no alettiin tutkimaan sitä, siitä löytyi sokkilamelle ja se täyttää kaikki tämmöiset törmäyssulan erityispiirteet. Eli se on törmäyssulaa, siellä on löytymätön kraatteri jossain ja me lyhyesti tehtiin sitä abstraktia ja julkaistiin se sitten Berliinin European Planetary Science-konferenssissa tässä syyskuussa ja se on osoittanut aika paljon mielenkiintoa ja se, että mennään sinne ja löydetään sieltä lohkareja ja sitten todetaan, että nyt teillä on siellä Ruotsissa vielä löytymätön meteoriittikraatteri, että menkää nyt ja etsikää se sieltä. Mutta näin toimii parhaimmillaan lohkareetsintä. No niin, tässä oikeastaan oli sitten lyhykäisyydessään tätä Summasjärven historiaa ja sitten vähän toivottavasti saitte irti jotain näistä pienistä vihjeistä, että mitä sieltä alueelta sitten kannattaisi etsiä. Ja mä kyllä toivon, että harrastajat kiinnostus ja innostuisi tästä aiheesta. Ja jokaisella on yhtäläiset mahdollisuudet, että me ei tosiaan olla missään erityisasemassa. Ja niin kuin sanoin, että meillä ei ole mitään poppakonsteja. Että meillä on kaikilla niin kuin samat keinot, konstit käytössä. Ja kehotan, että vaan jos kiinnostusta on, niin näitä lisää meteoriittikraattereita Suomeen. Yes. Kiitoksia.
Noin, no niin, nyt me saadaan yleisökysymyksiä tuonne striimiin. Löytyykö sieltä heti? Onko Summassaaressa mitään lohkareita esimerkiksi siellä hotellissa näytillä? Ei ole vielä, mutta olen ylihuomenna menossa kaupungintalolle kertomaan saarijärveläisille, että mitä siellä on muinoin tapahtunut ja vähän siitä tätä samaa historiaa. Ja toivon, että alueella tulisi kiinnostusta hyödyntää tätä muun muassa matkailussa. Ja se on hieno paikka, kaunis paikka. Ja sitten tuossa oikeastaan vitsailin itsekseni, että jos Suomesta haluaa löytää meteoriittikraatteri, niin pitää ensin löytää Kylpylä. Eli nyt Lappajärven kivitippu, joka on siinä Meteoriittijärven rannalla, niin on hieno Kylpylä. Keurusselkä, joka on Keurusselän kraatterin rannalla, on hieno Kylpylä. Ja Summassaaressa on hieno Kylpylä ja siellä on kraatteri. Mulla tuli mieleen tämmöinen kysymys, että jos nyt tästä intoutuisi lähteä katselemaan näitä kartalta mahdollisia tällaisia sopivan näköisiä piirteitä, niin miten tämä homma sitten etenisi? Lähettäisinkö mä sulle ensin sähköpostia ja sanoisin, että hei, ootko huomannut, että kaikkihan varmaan on tämän jo huomannut, mutta huomasin nyt itse tällaisen, että mitä sanot? Joo, kyllä ja siitä se lähtee kyllä, että tuohon nyt tavallaan niin kuin näytin tätä, mikä löytyi sieltä Vaasan läheltä Mustasaaresta tämä rakenne, niin se on ihan tämmöisen perus, tai kun kartoitetaan sitä moreeniesiintymiä alueella, niin sieltä aineistosta, mitä nykyään on saatavilla, niin tuli tämmöinen rakenne. Ja se on tosiaan, että hän sitä ei tiedetä, että onko se vai eikö, ennen kuin sieltä löytyy sitten lopulta ne konkreettiset todisteet, mutta se on hyvä esimerkki siitä, että näin se homma kyllä etenee. Kun tuli mieleen se, että jos sitä lähtisi sitten maastoon, tai päätyisi sitten jalkautumaan sun puolesta, kun et sä ehdi kaikkialle, niin tulisiko teille sitten neuvot siitä, että no tuolla päin jäätikkö on liikkunut, no varmaan se nyt on aika lailla samaan suuntaan, se nyt riippuu varmaan missä päin ollaan Suomea, mutta että varmaan sitä itse kunkin, jos pitäisi lähteä pirstekartioita etsimään sieltä, niin pitäisi ottaa se jäätikon liike huomioon. Joo, kyllä meillä on ne urresuuntakartat, että kyllä se ilman muuta sitten voidaan katsoa. Ja sitten tietysti, jos sinne alueelle menee, niin ensimmäiseksi etsii sieltä silokallio ja siitä mittaa kompassilla uurteet, niin silloin tietää, että tuolta se tuli ja tuonne se meni. Ja sitten edetä sen suunnan mukaisesti. Mahtavaa. Joo. Millainen se mittalaite on, millä se sähköisyys paljastetaan? Onko se joku kaukomittaus, millä se voidaan todeta? Joo, se perustuu sähköiseen induktioon, mutta en osaa ehkä sitä menetelmää niin tarkasti selittää, mutta se on niinku tämmöinen induktio, sähköinen induktiomenetelmä ja nykyään ne menetelmät on niin kehittynyt, että päästään tosiaan syvemmälle. Sinne laitetaan semmoinen, rajataan Kelalla sitten alue, jonka alueelta sitten mitataan sitä sähköjohtavuutta. Siellä takana pieni hetki. Niin, kaksikin kysymystä. Puhuit siitä, että viimeisen jääkauden mukaan funtsattu sitä, että minnekä suuntaan se on lähtenyt erilaiset kappaleet liikenteeseen, niin miten aiemmat jääkaudet ja niiden mahdollisesti aiheuttamat tavallaan sitten liikkeet. Ja sitten toinen kysymys vielä, että jos tulee kovin pystystä tavallaan se isompi möllikkä tänne maapallon pintaan, tai jos se vähän hipasee pintaa, niin se ei jätä välttämättä pyöreitä jälkeä, niin miten niitä sitten arvioidaan? No, yleinen asteroidien tulokulma on ihan pieni hetki. Mä tuosta katsoin, jos mä löydän, mä näytän. Se on helpompi näyttää yhdellä kuvalla nämä eri jääkausien suunnat, niin jos ensin käydään vaikka se läpi nyt, kun mä muistan, että missä kohtaa se on. Pahoittelen, mä joudun tässä vähän räpläämään. Palaan ehkä ihan tuonne alkuun. No niin. No nyt se alkaa sieltä. Joo, okei. Eli tuossa tavallaan yhdessä kuvassa niin on ne kaikki jäätikön virtaussuunnat. Se on nyt toki keskisen Suomen ja eteläisen Suomen alueelta, mutta siinä
siinä näkyy sitten kaikki nämä varhaisemmatkin virtaussuunnat. Ja se viimeisin virtaussuunta on tuossa merkitty harmaalla. Ja se on se suunta, mikä meillä yleensä tuolla on sitten näkyvissä. Mutta totta kai voi noita edellisten jääkausien suunnassa myöskin sitten olla, että se pitää ensin pitäisi selvittää, että mitä jääkauden vaihetta siinä sitten tarkastellaan. Mutta kallion pinnalla näkyvä urteisuus on yleensä kyllä sitä viimeisen jääkauden aiheuttamaa. Pystyykö noiden aikaisempien jääkausien, kun ne liikkeet suunnilleen tiedetään, niin auttaako ne yhtään sen kraatterin ajoituksessa? No ei oikeastaan, kyllä ne on niin paljon vanhempia rakenteita, että ne ei sinänsä liity niin kuin sitten näihin nuorempiin sitten geologisiin tapahtumiin niin kuin jääkausiaikoihin. Mutta sitten se toinen kysymys oli nyt. No yleensä tulokulma on 45 astetta. Se on se todennäköisin tulokulma, missä tulee. Et hyvin loivia tämmöisiä alle 5 asteen tulokulmia, niistä se oikeastaan kappale sinkoaa takaisin avaruuteen. Ja sitten taas ihan pystyssä tulevia ei myöskään sitten ole. Et yleensä tulokulma on se 45 astetta. Mulla tuli semmoinen asia mieleen kysästä vielä, koska tämä ei välttämättä ole kaikille selvää, on se, että miksi tuolta vaikkapa nyt Summasen pohjasta sitten, miksei sieltä etsitä meteoriitteja? Niin, se on tietysti, me ei tiedetä vielä, että minkä kokoinen se rakenne on, mutta yleensä yli kilometrin rakenteesta ei ole enää löydetty sitä itse varsinaista meteoriittia, että kyllä se tuhoutuu täydellisesti siinä törmäyksessä kyllä ja sulautuu ehkä siihen alla olevaan kallioperään, niin kuin Lappajärvellä on käynyt, ja siitä on syntynyt sitten kärnäitti, jossa on sitten vähän sitä ripaus sitä taivaallista tavaraa niin sanotusti, että siinä on sitten hivenainepitoisuuksina sitä törmännyttä kappaletta, mutta kyllä se tuhoutuu siinä tapahtumassa kyllä sitten, että tietysti niin eihän se mahdotonta varmaankaan ole, että kun sitä pääsisi sitä pohjaa penkomaan. Pohjaa pöyhimään. Mites sitten, kuinka iso kappaleen pitää olla? Tietysti riippuu varmaan siitäkin, että mihin se törmää, mikä se materiaali on, mutta miten iso kappale tarvitaan, että sitä syntyy ylipäätään kraatteri? No, maan ilmakehä, 100 kilometriä paksu ilmakehä vastaa semmoista 4 metriä kallio. Kiinteitä kallioperää, että kyllä siinä saa olla aika iso, että se sen läpäisee, ja se riippuu siitä, että mitä materiaalia se on, se törmäävä kappale, onko se kiveä, rautaa, kivirautaa, se riippuu hyvin pitkälle siitä ja myös siitä nopeudesta, eli se on se kosminen nopeus on semmoinen 11-72 kilometriä sekunnissa, ja yleisin nopeus on ehkä semmoinen 20-25 kilometriä sekunnissa, mutta sitten se toisaalta, niin kuin sanoitkin, niin riippuu siitä, että mihin se törmää, että onko siinä kiteinen kallioperä tai onko siinä paksusti sedimenttejä, että niitä voidaan kyllä laskea, että nyt kun me tiedetään tämän Summasjärvenkin läpimitta, me voidaan oikeastaan siitä jo päätellä, että minkä kokoinen se törmännyt kappale olisi ollut mahdollisesti, on se sitten kivimeteoriitti tai rautameteoriitti, niin se voidaan laskea kyllä tällä teoreettisesti. Jee. Ellei ole lisää kysymyksiä, niin tervetuloa. Ensi viikolla puhutaan Pepi Kolombosta ja Merkuriuksesta. Ja sitten on Ursan syyskokous sen jälkeen. Kaikki ja täällä on se pirstekartio. Sä haluat vielä, oo. Niin, tätä voi tulla nyt katsomaan, että miltä ne hevosen hännät näyttää, että miltä Mahtavaa. Se pirste, että mitä te lähdette nyt sitten katselemaan viimeistään ensi kesänä. Loistavaa. Kiitos vielä kerran. Kiitoksia.